Hänen on luotava sielustaan uusia teitä, unelmia kuuhun ja tähtiin, olemalla silti maassa. Näyt, jotka valaisevat tummia teitä vuorilta alas laaksoihin, kulkevat kuin tuulet, nopeasti sädehtien elämän tulta. Rakkauden ja pettymyksen tunne on tuttua hänelle. Malja on juotava loppuun, tuntematta tuskaa. Tuntematon on tie. Mitä olisi matka Uhon avaruuslaivassa, kauas tuntemattomaan tähteen? Runoilija tarvoi kuvitella sen omalla tavallaan. Suuri on hänen ajatusmaailmansa. Poitessa palvoo kauneutta, rakkautta, hyvyyttä, sydämen sivistystä, luontoa ja runouden syvästä lähteestä monenlaiset näyt sädehtivät tulta. Kauneuden ja ikuisen onnen